Mä tässä just tulin kotiin ja olin töissä tänään siellä mun viikonloppuhommassa, mikä nyt rupeaa melkein olemaan valmis. Et ehkä huomeillalla, jos menee sinne vähän aikaa, niin töiden jälkeen, niin se on sitten valmis. Mutta mä oon ollut siellä sisällä koko päivän ja tulin ulos, niin mä huomasin, että täällähän on tosi lämmin tänään. Et onhan se nyt ollut jo monta päivää, tuommoista yli 24 ja siinä, mutta nyt näkyy olevan jo 27 täällä. Joo, pitäisi vaan lämmetä, että näyttää, että kesä on tullut tänne ja täällähän tuli vielä alkuviikostahan, tuossa tuli lunta, että maanantai, tiistai, keskiviikkokin oli vissiin vielä oli lunta maassa, mutta nyt ei ole, nyt rupeaa kukat tulemaan ja mä rupean katselemaan jotain syömistessä, mutta ajattelin, että tehdään tämmönen nopea sääkatsaus tässä, että kohta lähennellään 30. Kyllä se sitten taas siinä vuoden joskus jouluaikaa se rupeaa sitten viileneen, että täytyy tuota airconditionia ruveta kattoo, että jos se tämmöisissä lukemissa rupeaa pysymään nyt. Ruokapuolikin on sitten ihan järjestyksessä. Pysähdyin matkalla tuossa metrossa taas ja otin tämmöistä spagettia ja meatballs. Ei kannata mitään ruveta itse tekemään. Kaikki vihreät heitetään heti ensimmäisenä pellolle. Toi pannaan mikroon. Mulla olisi ollut tämmöisiä porsaan kyljyksiä. Mä tein niitä eilen tein yhden tossa, mä kokeilin tällä näin tämmösellä, mikä mulla on tässä tämmönen, niin ne tuli oikein hyvä, se otti siinä viitisen minuuttia, niin se oli valmis. Noissa ei ole noita luita, et siinä on aika paljon jäljellä, ostin silloin 7,5 € maksoi tää paketti, niin nyt kun on sulan, ne täytyy käyttää pois, mutta mä en voi niitä uuniin laittaa, kun hella tietysti on pimeänä lämmön takia, kun nyt siellä on liian kuuma ilma, ei toimi. Tämä toimii. Tämä toimii. Tää on nopea, että sinne voi heittää yksi, niin melkein mahtuu kaksi sinneen. Joo, tää toimii. Tossa ei ole mitään ongelmaa. Joo, pannaan ne jääkaappiin. Mä voin vähän ajan päästä tossa muutaman niitä paistaa ja ehkä sit huomenna tehdään niistä loppuja, mut joo, mut nyt tänään täytyy mennä tämmöisellä, kun tää nyt on kerran tässä otettu, niin joo, ja sit keitetään kahvit ja ei tässä sitten mitään muuta olekaan tänään. Paka!